Toisen erän loppuun Ilves teki 2 maalia ja sitä kautta peli rankkesi siihen. Valtonen täysin roiskimiseksi menee Ilveksen pelaaminen ja meneekö sitten suoraan sillä tuomaristo? Kyllä! Pelin viivyttämisjäähy tulee, tuomaristo kokoontuu, eli Valtosen korkea siirto ei mene vaihtoaitioihin, vaan korkeimpien pleksien yli. Ja siellä nyt ikävästi kiekkokin on saanut osumaa katsojiin.